oikein hyvää iltaa ja tervetuloa Kummun soittofestivaaleille vuosimallia 2021. Tämä on meidän tämän vuosikymmenen ensimmäinen konsertti, jossa soitamme live-yleisölle. Edellisen kerran olemme soittaneet elävälle yleisölle vapaa konsertti niin joulukuussa 19. Tulimme tähän ja te aloitte kasaantua sinne, niin kerroin soittajille, että nämä ihmiset, niin nämä ovat meidän yleisöä. Tämä on tällainen julkinen tapahtuma ja me esitämme musiikkia teille. Tällä viikolla maanantaista perjantaihin kaikuu Outokummussa Kummun soitto vähän eri puolilla kaupunkia. Ja nämä konsertit myös striimataan nettiin. Outokummun orkesteriyhdistyksen sivuilta on niitä mahdollisuus seurata. Huomisesta konsertista alkaen ne ovat myös live-striimejä, eli samanaikaisesti kun esitämme niitä, niin niitä pystyy myöskin seuraamaan netistä. Voitte välittää tietoa myöskin eteenpäin. Lavalla on siis Outokummun orkesterikoulu ja puhallinorkesteri kokoonpano ja seuraava kappaleemme on Hämähäkki Fantasia. Korjaus äskeiseen. Seuraava kappale onkin Karjalan kunnailla. Olin hieman edellä aikaani. Karjalan kunnailla kappale ja tämän esitämme meidän oman maakuntamme Pohjois-Karjalan kunniaksi. Pohjois-Karjala täyttää tänä vuonna 300 vuotta. Thank you.
Ja nyt on siis vuorossa se hämähäkki fantasia. Lavalla on tällä hetkellä siis puhallinorkesteri ja orkkakoulu. Kaksi ensimmäistä kappaletta esitimme puhallinorkesterilla ja nyt päästämme myös orkesterikoululaiset irti. Kokoonpanot esiintyvät tällä viikolla myös erikseen. Viikon päätöskonserttina perjantaina puhallinorkesteri esiintyy Outokumpu Oy:n entisen pääkonttorin portailla tuolla Alatorilla. Ja huomenna orkesterikoulun vuoro on konsertoida vanhalla kaivoksella amfiteatterissa. Ja jos sataa huomenna, niin väistötilana meillä on Kiisuteatteri. Kokoonnumme sitten siellä sateen sattuessa. Ja kaikki viikon konsertit alkavat siis kello 18. Mutta nyt siis hämähäkki fantasia. Seuraava kappaleemme on Batman, eli lepakkomies. Ja tässä kappaleessa te, hyvä yleisö, pääsette mukaan meidän taputusosioon. Minä näytän sitten, kun se taputusosio lähtee. Mutta sitä ennen minä haluaisin teiltä yhdet aplodit meidän soittajistollemme. Tämä vuosi on ollut tosiaan koronan takia niin harvinainen, että me pääsimme harjoittelemaan tänä vuonna vasta huhtikuun puolivälissä.
21. huhtikuuta oli meidän ensimmäiset harjoitukset, joka tarkoittaa sitä, että aika pienillä harjoitusmäärillä olemme saaneet tämän kummunsoittofestivaalin viikon harjoiteltua. Soittajat ovat tehneet ihan äärimmäisen hienoa työtä ja annetaan soittajille raikuvat aplodit. Kaksi meidän konserteistamme pidetään sisätiloissa. Keskiviikkona ja torstaina meitä kuullaan tuolla Kulttuuritalo Maritassa. Ja keskiviikkona vuorossa on soitinyhtyeen Metso, solistinaan Sini Kontkanen, ja teemana on menneitä muistellen. Siellä tulee hienoja viihdeklassikoita vuosikymmenten varrelta. Seuraava kappaleemme, minkä esitämme tässä, on Parivaljakko Kassu Halosen, Veksi Salmen yhteistyön hienoja klassikoita. Kappale, joka sopii erinomaisesti myös tähän hetkeen, ja se on Maailma on kaunis.
Tämän vuoden festivaaleilla lähes joka konsertissa on vuorossa jotain uutta, ihmeellistä, ennen kuulumatonta. Meillä on useita kantaesityksiä tällä viikolla. Esimerkiksi tämä seuraava kappale, jonka esitämme, jonka nimi on Hyvä Kiva. Torstaina on sitten vuorossa Maritassa Outokumpu Big Bandin konsertti. Soitamme tällaista vähän, tai sanotaan aika iloista aurinkoista musiikkia. Siellä on lattareita luvassa ja hienoja melodioita. Muistutan näistä sisäkonserteista, eli keskiviikko, torstai Maritassa. Et tullaan sinne terveenä ja muistetaan turvavälit ja laitetaan myöskin sisätiloissa se maski päälle, niin ei tapahdu mitään. Seuraava kappaleemme on Oje Como Va, Tito Puenten säveltämä kappale, joka tuli tunnetuksi 70-luvun alkupuolella Carlos Santanan esittämä. Thank you.
Jahas, ja konsertti alkaa pikkuhiljaa lähestyä loppuaan. Seuraava kappale on Tuun mukaan. Ja tämän kappaleen myötä toivomme, että te kaikki tulette mukaan tällä viikolla viettämään meidän kanssa kummusoittofestivaaleja. Kiitos. Ennen kuin tuuli vie kaikki meidän nuotit, niin me soitetaan vielä yksi kappale teille. Meidän rumpalit lähti jo käyntiin tossa, kohta pääsee puhaltajatkin mukaan. Kappale on Kuningas Koopra ja tämän kappaleen myötä oikein mainiota kummusoittofestivaaliviikkoa meille kaikille.
sitten lähtee jaa takaisin ja vielä sitten jaa uudestaan. Ja kädet. Hei! Hiljaa. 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 Hiljaa.